Meillähän on ollut erillinen webinaari jo tästä jäykkäkouristuksista ja sen uusista suosituksista, mutta tässä on tämmöinen lyhyt kertaus. Eli rokotusohjelma uudistuu, että aikuisten jäykkäkouristusrokotuksista on annettu uusi suositus. Uudistuksen tarkoituksena on vähentää tetanustehosteita. Mehän käytämme tällä hetkellä jäykkäkouristusrokotetta noin nelinkertaisesti Ruotsiin verrattuna esimerkiksi, jos kaikki, kun väestökin otetaan huomioon. Nyt siirrytään aikuisten 10 vuoden välein annetuista tehosteista 20 vuoden välein tehosteväliin. Ja tehosteet ohjeistetaan annettavaksi tietyissä iässä, jotta muistaa itse ja toisetkin tietää sitten helpommin, onko rokotettu lähiaikoina. Eli lasten ja nuorten ohjelmahan on meillä nyt tällainen, että 3, 5 ja 12 kuukautiset saa rokotteen, 4-vuotiaat ja sitten 14-15-vuotiaat. Ja aikuisten tehosteet, vähän kuin ensi viikosta alkaen oikeastaan, niin ne tulisi antaa 25, 45 ja 65-vuotiaille. Ja sitten tämän 65 vuoden iän jälkeen kuitenkin jätettäisiin vielä tämä 10 vuoden välein tapahtuva tehosteiden anto. Ikääntyneissä on ihmisiä, jotka ei ole saanut lapsuusrokotuksia, ja lisäksi nämä ikääntyneiden tehosteet ei toimi niin hyvin. He ei pysty vastaamaan näin niin hyvin kuin nuoret. Mutta sitten tämmöisen työikäisen väestön muut tehosteet jätettäisiin pois. Ja tämä 25 vuoden iässä annettava tehoste, niin annettaisiin tämmöisellä tetanusrokotteella, missä on myös hinkuyskäsuoja mukana. Meidän kaikissa tetanustehosteissahan on mukana kurkkumätä tällä hetkellä, eli se on tämä tetanus-D-rokote, mutta tässä 25 vuoden iässä annettaisiin lisäksi tämmöinen hinkuyskäsuoja. Esimerkiksi 65-vuotiaille, kun suositellaan tätä tehostetta, niin se voisi antaa samalla, kun annetaan ensimmäinen ikäperusteinen influenssarokotus. No miten toteutetaan tätä ohjelmaa sitten tänä vuonna? Niin, että ne, jotka on syntyneet vuonna 1993, ovat nyt 25-vuotiaita ja heille voisi antaa tämän DTAP-tehosteen. Lisäksi, jotka on syntynyt 73 tai 53, niin ne on nyt näissä iässä, joissa neuvotaan hakemaan tehoste. Ja tapaturmatilanteissa noudatetaan uutta ohjeistosta, josta on kohta myös tietoja. Edellisestä tetanusrokoteannoksesta kuitenkin pidetään vähintään 2 vuoden väli. Eli jos on saanut juuri 24-vuotiaana nyt tetanus-D-rokotteen, niin ei kannata antaa 25-vuotiaana tätä DTAP-tehostetta. Tiheät tetanusrokotukset, ne voi johtaa tämmöisiin laajoihin kipeisiin, kunnottaviin, turvonneisiin paikallisreaktioihin. Ja lisäksi voi tulla semmoista seerumisairautta, eli on niin paljon vasta-aineita, että saa siitä sairauden tunnetta ja yleisoireita. Eli vähintään 2 vuoden väliä suositellaan. On isojakin maita maailmassa, joista tätä 2 vuodenkaan varoaikaa ei ole, mutta ajateltiin, että turha ottaa niin lähekkään niitä tehosteita kuitenkaan. Ja sitten, jos nyt löytyy tänä vuonna 30-64-vuotiaita henkilöitä, joilla edellisestä tehosteesta on jo kulunut 20 vuotta, niin heille voi kyllä tietenkin antaa tetanustehosteen, vaikkei he olisi nyt noissa 45 tai 65 vuoden iässä. No miksi sitten tämä DTAP-rokote 25-vuotiaille? Päämääränä on rajoittaa hinkuyskätartuntoja nuorten aikuisten parissa ja näin suojata pikkulapsia. Meillähän on puolustusvoimissa annettu tätä DTAP-rokotetta ja on tutkittu, että se vähentää sekä sen ikäisten miesten, mutta julkisestikin myös vastaavan ikäisten naisten hinkuyskätapauksia. Eli sillä pystytään tuottamaan tähän tiettyyn väestöryhmään jonkinlaista laumaimmuniteettia. Ja pieniä lapsia ei voi heti syntymän jälkeen oikeastaan suojata mitenkään muuten kuin epäsuorasti, että rokote heille ei siinä hyvin pienenä toimi. Nyt on tarkoitus tosiaan antaa niille, jotka nyt on 25 vuotta. Jos on kuitenkin tosiaan saanut ihan hiljattain sen, niin sitten voi siirtää tätä. Mutta ei ole tarkoitus niin, että annetaan vaikka 26-vuotiaille ja 28-vuotiaille kaikille tänä vuonna. Silloin rokote ei riitä. Rokote riittää vain siihen, että tätä yhtä vuosikohorttia, eli niitä, jotka tänä vuonna täyttää sen 25, eli ovat syntyneet 1993, niin heille tarjotaan tätä DTA-rokotetta.
Mutta jos on saanut viimeisen 5 vuoden aikana hinkuiskuja sisältävän rokotteen esimerkiksi justiin puolustusvoimissa tai ollessaan työssä pikkulasten parissa terveydenhuollossa, niin rokotetta voidaan sitten siirtää. Että tälle 93 syntyneille henkilöille voidaan se antaa joidenkin vuosien päästä kyllä. No, miksi yleensä sitten tarvitaan näitä jalkakouristustehosteita aikuisiällä? Yksi tärkein syy on se, että jalkakouristusten se primaarivamma, mistä se jalkakouristus tulee, niin se voi olla niin mitätön, että potilas ei hakeutuisi lääkäriin, eli ei sitten muilla tavoilla voitaisi kuitenkaan ehkäistä sitä jäykkäkouristusta. Lisäksi jos ajateltaisiin, että no, sitten kun meille tulisi sellainen riskivamma, missä olisi suuri jäykkäkouristusriski, niin annettaisiin sitten antitetanusimmuniglobuliini, eli verestä erotettua vasta-ainetta suoraan. Mutta sekään ei toimi tosiaan, koska ihmiset ei hakeutuisi välttämättä lääkäriin, ja olisi aika hassua antaa tämmöistä tetanusimmunoglobuliinia kaikenlaisiin haavoihin, vaan jotta sitten välttäisi sen, että ei kohtalaisen pienestäkin haavasta tulisi sitä tetanusta. Lisäksi tämmöinen etukäteen annettu immunoglobuliini ei välttämättä yksin estä taudin kehittymistä. Se on aika lyhyt se suoja, minkä tämmöinen valmiiksi annettu vasta-aine ihmisessä kestää. Tavallaan on kuukauden ajatellaan, että se suoja kestää. Et senkin takia on parempi, että ihminen itse pystyy tuottamaan sitä vasta-ainetta. Lisäksi me ei mistään enää voitaisiin kerätä tätä immunoglobuliinia, jos verenluovuttajien veressä sitä ei olisi. Eli senkin takia tämä olisi kestämätön tie. Eli kaiken kaikkiaan tämä rokotusohjelma jäykkäkouristuksessa, ja jokaisen ihmisen rokottaminen jäykkäkouristuksen kohdalla on tärkeää, koska siinä ei ole mitään laumasuojaa, sehän ei tartu ihmiseltä toiselle. Se ei yhtään auta, vaikka naapuri on rokotettu. Jokaisen pitää siitä rokotesuojastaan itse kantaa huolta. Eli vaikka me nyt harvennamme näitä tehosteannoksia, niin se ei tarkoita, että tämä olisi tärkeä rokote. On vaan tietoa tarpeeksi siitä, että semmoisilla ihmisillä, jotka on saaneet lapsuusrokotukset, niin se 20 vuoden välein annettu tehoste riittää. Eli koosteena tetanustehosteiden väliaika alle 65-vuotiailla on tästä lähtien 20 vuotta, ja 65 vuotta täyttäneillä jatkuu edelleen 10 vuoden välein. Ja tehosteita 25 vuoden iässä annetaan tämä DTAP, ja 45 ja 65 vuoden iässä DT. Ja tänä alkaneena vuonna rokotetaan nyt siis 93, 73 ja 53 syntyneitä. Ja tetanusta sisältävien rokotteiden minimiväliaika pidettäisiin siinä 2 vuodessa. Pari kysymystä on tullut, molemmat liittyen siihen jäykkäkouristusrokottamiseen. Minä vuonna tetanusrokotteet ovat tulleet rokotusohjelmaan, eli voidaan olettaa, että ihminen on saanut perusrokotussarjan, eli 3 annosta vähintään. No, periaatteessa sanotaan, että vuonna 1957 varsinaisesti nämä rokotteet tuli käyttöön, mutta silloin neuvoloissa rokotettiin myös hiukan vanhempia lapsia, eli kaikki ne, jotka vielä kävi neuvolassa. Eli se nyrkkisääntö oikeastaan on, että 50-luvulla syntyneet on saanut tetanusrokotuksia lapsena. Ja sitten puolustusvoimissa oltiin hyvin tarkkoja tämän asian kanssa, eli sitä annettiin siellä 60-luvulla, joten noin 40-luvulla syntyneet miehet on saaneet sitä siellä. Tietenkin 50- ja 60-luvulla, mutta että jäykkäkouristusrokotuksia pikkulapsena tai matkan varrella on yleisesti saaneet siis 40-luvulla syntyneet miehet ja sitä kaikki siitä nuoremmat ja 50-luvulla syntyneet naiset ja kaikki sitä nuoremmat. Selvä. Ja sitten kysymys näistä aikataulutuksista, kun tulee tämä uusi systeemi, eli miten toimitaan semmoisen kanssa, jolla on esimerkiksi 95 syntynyt, jolla on kulunut jo 10 vuotta rokotteista, odotetaanko sitä oikeaa rokotusohjelman mukaista ikää vai saako antaa aiemmin? Eli nyt yritetään kohdentaa tätä toimintaa tänä vuonna näihin just 93, 73 ja 53 syntyneihin. Ja ei anneta sitä 10-vuotistehostetta tämmöiselle 95 syntyneelle, vaan odotetaan, että hän tulisi lähemmäksi sitä seuraavaa ikäänsä. Nyt hän käy kyllä niin, että hän ei voi odottaa sitä kun hän täyttää
45, koska silloin hänellä menee jo pitkälti yli 20 vuotta. Että kyllä näille ihmisille, jotka on, joilla on jo 20 vuotta kulunut edellisestä rokottamisesta, niin heille annetaan tehosteet. Meidän täytyy vähitellen siirtyä tähän, mutta se lopputulema olisi se, että me kaikki tietäisimme, että jos ihminen on tällä hetkellä 47-vuotias, niin hän on ihan hiljattain saanut tetanusrokotteen, vaikka hän ei sitä muistaiskaan. Että pyrittäisiin näihin ikäpisteisiin, koska meidän on oikeastaan kenenkään, kukaan ei pysty muistamaan 20 vuotta vanhoja asioita, että me ei pystytä muuten muistamaan tätä 20 vuoden väliä. Selvä. Hyvä. Minä kiitän, Tuija.